Teivon kääntö on liian hiljainen ja siinä Lahti jyrätään jälleen ja Maalahti lähtee nyt puolestaan jäähypenkille. Onpa erikoista, jälleen punaviivalla jyrätään Miika Lahti. Tällä kertaa ei tule päähän, mutta ulosajohan siitä tietenkin tulee. Onneksi ei käynyt pahempaa ja samaa miestä nyt kurmootetaan. Ensin Flink taklaa päähän Lahtea ensimmäisessä erässä ja toisessa erässä Kalle Maalahti pistää jalkaa eteen kovalla vauhdilla ja saa ulosajon.